Taivaassa kesä on aina, ei talvea, ei syksyä, ei kuolemaa, vain elämää, ei vanhuutta, ei kutsun sinua kokemaan tässä ajassa ja kesässä ja hetkessä. Sisältäsi tulla esiin se tytär, se poika, jota Jumala rakastaa.
ja he tuijottavat vain. Peileihin. Eivät näe. Taivasta. Ennen kuin ihminen on sen pilannut, kunnioitaa luontoa, kunnioita itseäsi. Rakastatko sinä luontoa? Jos rakastat, niin rakasta Luojaa. Itseäsi. Ja niin kuin kesää. Luonto on elämän lähde. Ihminen, vesi, kasvit, linnat, eläimet, kalat, hyönteiset. Astu kosken äärelle. Astu koskeen. Anna kosken puhdistaa. Anna kosken voiman lävistää. Sinua. Kosken. Äänen. Lepyttää sinua.
Kosken vaatopäiden puhdistaa sinua. Piirrä se näkyy mieleesi. Kerrokselta
kerrokselta. Niin kuin vesi auttaa uudistumaan. Thank you.